Katoissa, joissa pintahuopana on palahuopa, on aina käytettävä aluskatetta. Vilpe-pohjalevy asennetaan aina aluskatteen päälle. Pohjalevyä varten sahataan reikä aluskatteen läpi. Reikä piirretään pohjalevyn mukana tulevan sapluunan avulla. Sahaaminen on helpointa suorittaa sähkökuviosahalla. Pohjalevyn alle on hyvä sivellä bitumia. Pohjalevy kiinnitetään alustaan kiinni kuopanauloilla noin 15 cm välein pohjalevyn laipan keskikohdasta. Pohjalevy limitetään alareunastaan edellisen kuopan päälle. Pohjalevyn päälle levitetään aina kauttaaltaan bitumia. Palahuovat leikataan mattopuukolla pohjalevyn kypärän reunan tasalle. Kypärän ja palahuovan liitoskohtaan laitetaan bitumia. Bitumin päälle on hyvä sirotella bitumilaatasta irtoavaa kiviainesta, joka suojaa bitumia auringon UV-säteilyltä. Pohjalevyn asennuksen jälkeen pohjalevyyn kiinnitetään erilaiset venttiilit, putket ja huippuimurit. Kiinnitys tapahtuu ruuvien avulla pohjalevyn kypäräosaan. Ruuvien paikat on merkitty pohjalevyyn. Putkien pystysuoruus tarkistetaan vesivaakaa apuna käyttäen.